Muuten. Heidi ei tykkää, kun se on yleishuopa. Niin se tulee ihanasti korkealle tosta, ettei ainakaan paina säkää. Joo, ne on siellä kaapissa semmosessa läpinäkyvässä, missä on ne 4 mikroa. Mitä se on ajatellut, että se haluaa? Tää on ihan tosi hyvä. Kiva, kun tuo raviopaikka istuu. Leuka pitäisi vaan nostaa ylös. Niin muuten toi esimerkiksi Oikein. Hyvä. Taputa. Just näin. Oikein. Se on minun tarkka siihen, että sen vasen ulospäin sinne ja vaihda. Hyvä. Ja sit rento käsi. Ja tuu kevyt istuta. Että sä pääset sen telähetkessä. Oo. Oo. Hyvä. Ja sitten teet hyvän siitä. Joo. Oikein. Mutta et se kokea liikaa asettunut vasemmalle ohjalle. Vasen pompeluun. Taputat taas käännörukkun. Oikein asetat ulospäin rauhassa. Niin kun lähdet kääntämään kaulaa et suuta. Kaulaa et suuta. Ymmärrätkö? Joo, ymmärrin. Eli sä tulet vielä läpi sen kaaren, kun pikkusen asteet avoin. Pieni lisäys ja kato ylös. Et sun tasapaino ja katot mihin meet ja vaan työnnät vähän pepullaan mennä. Hyvä. Kattokaa se. Tapputaan ulkopohkeella. Semmot kädet. Kävelee vasemmalla lantiolla sinne väistölle. Hyvä. Ja. Ja nyt kehutat. Kehu ja kevennä jo. Ja anna sen olla. Hyvä. Oikein. Sitten jos ei se ole, kato se on